Tervetuloa haastatteluun, Teemu Huttu. Kiitos. Miltä tuntuu edustaa Keva OT:ta tällä kaudella? Hienoltahan se tuntuu. Nuori joukkue meillä kasassa nyt ja lähdetään joka pelissä taistelee pisteistä kynsiä lampaa. Että se on mukava pelata, kun nuoria äijä kaikki samalla viivalla. Kyllä jos viime kautta olet yhtään seurannut Kevan historiaa, niin täällähän on ollut hurmoshenki. Joko tämä hurmoshenki on tarttunut sinne? No ei ole hirveästi kerennyt tarttua, kun meillä on yksi kotipeli vasta ollut ja tolleen, mutta kyllä se varmasti rupeaa tarttumaan tässä, kun aika kotipelit, sarjapelit pyöriin, niin tarttuu muiden jätkien kautta sekin. Kyllä. Mitenkä kuvailisit itseäsi pelaajana muutamalla sanalla? Hyvin liikkuva, väkkärämäinen laitahyökkäjä. Minkälaiset on henkilökohtaiset tavoitteet tälle mestiskaudelle? Auttaa mahdollisimman paljon joukkuetta ja pysyä terveen, että pääsee pelaamaan ja kehittymään pelaajana. Kuka on esikuvasi kaukalossa ja kaukalon ulkopuolella? No, ei ole hirveästi esikuvia ollut, että ei ainakaan tullut eteen. Että ihan oman tien kulkija. No näin voi sanoa. Kyllä. Mikä se on herkkuruoka? Kyllä se pääkalopata on makaronia ja ovelihaa itse tehtiin. Se toimii? Se toimii. Entäpä lempielokuva? Sanotaan vaikka, kyllä ne uunot on hyvin. Olet varmaankin kuullut, että Keurulla on fanaattinen kotiyleisö, niin mitäs terveisiä haluaisit lähettää heille? Ei muuta kuin, että hallille päin ja kannustaa meitä, että kovaa ääntä vaan. No, nykyistä joukkuetta kun mietit, niin sinulla olisi häät tulossa ja pitäisi valita best man. Kenet valitsisit ja miksi? Varmaan Kumpulaisen Jan. Ei tulisi ainakaan tylsät polttarit siinäkään. Entäpä kenet ottaisit morsiusneidoksi? Meidän joukkueesta. Kyllä. No sanotaan vaikka Palolampi. Vili Palolahan kysyi tuossa edellisessä haastattelusta. Haluan kysyä sinulta, kuinka monta maalia tulet tekemään tällä kaudella? No paha mennä sanomaan. Vähän riippuu monta, kun Vili syöttää takatolville tyypin. Selvä. No viimeisenä otetaan sana-assosiaatioleikki. Minä sanon sanan ja sinä sanot ensimmäisenä, mitä tulee mieleen. Tämän osion nimi on Kuusi kovaa. Oletko valmis? Kyllä. Aloitetaan. Sakko kassi. Vili Palola. Unelma. SM League. Fanit. Keuva. Kotiluola. Keuva halli. Mestis. Kova sari. Keuva HT. Nuori joukko. Kiitoksia Teemu haastattelusta. Kiitos.